Moikka moi! Tervetuloa Roskaprinsessan uudelle videolle ja me tultiin jatkamaan vielä tänne Verkkosaaren rannan maisemiin, missä me on käyty nyt parin kertaan tuolla merenrannassa roskabloggailemassa ja niin, täällä on ihan hirveästi meille hommia ja tultiin jatkamaan ja ikävä kyllä meidän edelliskerran käynnin jälkeen tilanne on tämä. Eli täällä on käyty ihan massiivisesti sotkemassa ja roskaamassa sen jälkeen, kun me viimeksi täällä oltiin hommissa. Ja tänne on itse asiassa tullut myöskin tällaista uutta roskaa. Täällä on grillailtu. Tuolla on joku pallogrilli, mikä liekkää. Ja täällä on ihan tämän näköistä. Eli aika surullista kyllä, että just on käyty täällä siivoamassa, että me tullaan seuraavan kerran takaisin, niin tilanne on tää. Mutta ei se mitään. Tästä jatketaan siis tällä kertaa ja mä ajattelin, että tehdään joka tapauksessa tarkistuskävely tonne merenrantaan päin, että saadaan tuolta ihan vesirajasta tavallaan ne roskat pois, mitkä on suuremmassa vaarassa joutua niin kuin mereen ja kävellään tuonne jonnekin niemen kärkeen asti tarkistuskierrosta ja tullaan sitten takaisin tänne päin duunaamaan näitä uusia roskia, mitä tänne on ilmestynyt. Ja hei, tässä kohtaa haluaisin sanoa ensinnäkin kiitokset kaikille, jotka olette tilannut kanavaa ja tykännyt ja seurannut ja ottanut Roskaprinsessan somekanavat tarkkailuun, niin kiitos siitä. Ja jos et vielä ole sitä tehnyt, niin arvostaisin kovasti, jos ottaisit kaikki kanavat seurantaan. Ja Helsingin kaupungin kaupunkiympäristölle kiitos siitä, että he on käynyt näiden meidän edellisten merenrantatalkoiden jälkeen keräämässä, tai siis noutamassa pois nämä nyt jo parisenkymmentä roskasäkkiä. Tuonne on muuten näköjään, kun mä katson tonne, niin tonnekin on ilmestynyt jotain uutta roskaa sen jälkeen, kun on viimeksi tuolla käyty, eli täytyy käydä noikin katsomassa. Mutta joo, me tarkistellaan merenrantaa ja tuolla näkyy muovia monessa paikassa, eli haetaan ne ensin pois ja sitten me tullaan sitten me tullaan tänne muille alueille näitä muita roskia täältä hakemaan, niin kiva kun oot taas mukana ja katsotaan minkälaisia yllätyksiä tänään tulee vastaan. Jatketaan kohta. No niin, tulin tänne semmoiseen kohtaan, missä aikaisemmin oltiin ja tästä lähdetään kävelemään merenrantaa eteenpäin. Ja täällä on jonkun vanhat kalsarit, yes, siinä housuhommat jatkuu täällä. Mut joo, eli täällä on käyty viettämässä aikaa ja aika surullista, että tänne on jätetty ihan tähän merenrantaan eli tämän näköisesti ollaan tässä merenrannassa. Niin tänne on jätetty ihan tosi paljon. Eli näytän tässä vähän maisemaa, missä me ollaan tänään. Tänään on todella upea ja lämmin sää, aivan mielettömän lämmin. Ja siinä menee tommonen hanhipari tuossa edessä. Näkyykö se sinne tuossa uiskentelevat tuolla. Ja me lähdetään tästä nyt menemään tarkistelemaan tätä
aluetta, mitä me on aikaisemmin käyty läpi, ja siellä kuuluukin jo talkookaverin kilinkolin, kun roskat päätyy muovipussiin. Ja tässä on siis tämmöinen alue, niin tähän oli ihan roskaa jätetty muovipusseissa, ja ahaa, ja täällähän tulee nyt siitä ihan täältä, täällä on kyllä tosi paljon semmoista, mitä täällä ei ole meidän edellisellä, tossakin on joku, meidän edellisellä käyneillä ollut. Eli täällä on todella paljon tullut uutta roskaa tänne, ja se on kyllä aika murheellista, koska ihmiset ei selvästikään tunne vastuuta, että tullaan aikaa viettämään tänne merenrantaan ja sitten jätetään roskat ihan tähän merenrantaan. Niin. Tossa on joku. Noin. Ja noin. Ja tuolla näkyy vielä muovia lisääkin edessä, koska tätä on täällä todella paljon. Mä ajattelin, että mä teen nyt niin, että mä otan tältä pikkusuoralta tästä tämmöisen tarkistuskierroksen ja tässä juttelen tähän, tossa on joku, juttelen tähän samalla, ja sitten kun me lähdetään tästä menemään tuonne pidemmälle eteenpäin, niin mikä sieltä nousi? Joo. Logitechin Science Wins. No, tähän saisi kyllä keksiä jonkun jutun, että millä saataisiin ihmiset lopettamaan roskaaminen. Aha, mikäs täällä on? Onko tää ollut joku visakort? Ei, tää on joku. Joo, on täältä löytyy jonkun vanha joku Visa tai Visa Elektro, mikähän tää on, joku kortti, mutta siinä ei oikein nimestäkään saa enää selvää. Tuolla muuten lilluu joku roska. Hetkinen, tossa on jotain peililasia. Noin. Ja sitten tuolla meressä lilluu. Mites me saadaan se pois? Ahaa, tää onkin jotain, hei nyt. Täällä on hei ongen siimaa tai joo. Ottakaapa hetki, mä kaivan sen. Toi näyttää siltä, että toi on ongen siimaa tuolta, niin katsotaan mitä me saadaan tuolta ylös. Joo, eli täällä oli kattokaas minkälaista ongen siimaa tuli tuolta, vedin sitä. Ja sitä on itse asiassa täällä vielä vaikka kuinka paljon. Vedin tämmöistä siimaa pitkän matkan tuolta merestä, niin, ja vielä se jatkuu tonne jonnekin, niin, mutta tuolla hei lilluu joku muoviroska, otetaan toi pois. Mutta nämä menee nyt tänne roskiin, ja olipa muuten hankala. Toi oli toi siima tarttunut tommoseen isompaan muovinpalaan. Ahaa, täältä tuli toinen. Täältä tuli toinen vielä tämmönen. Miettikää, miten paha tää on tonne linnuille ja muille eläimille tämmönen, kun ne tarttuu tähän, kun mäkään en meinaa päästä tästä irti. Mutta tämmöstä. Ja se vaan, tää siima vaan jatkuu ja jatkuu. Otetaan täällä meressä killuu tommonen, tää on joku muovikorkki. Tommonen. Saadaan se pois. Ja niin, mä unohdin sanoa, että me ollaan tänään 4 hengen voimin liikenteessä ja kyllä täällä niin paljon roskaa onkin, että 4 hengen voimin ollaan siis tänään
täällä. Ja täällä on kyllä niin hirveästi roskaa, että täällä olisi riittänyt vaikka pataljoonalle roskien kerääjiä hommia täällä. No, mä meinaan nyt edelleenkin noihin siimoihin itse sotkeen tuo joo, tosi paljon on nyt kyllä. Ahaa, täällä tulee ihan tämmönen. Ja tääkin on ihan uuden näköinen. Tää ei kyllä ole meidän aikaisemmilla kerroilla ollut täällä. Mäpäs laitan hetkeksi noin. Eli mulla on nyt jo kassit noin täynnä, vaikka ei ole tultu vielä pitkääkään matkaa. Joo, tää ei ole kyllä ollut täällä meidän edellisillä käyntikerroilla. Eli se on jostain ilmestynyt, lentänyt tohon. Ja tuolla edessä näkyy muuten lisää muovia, niin haetaanpa se pois. Mutta tosiaan maisemat on täällä tällaiset. Ja sää on todella hieno. Eli siinä tulee nyt seuraavat muovit. Tuolla näkyy tommonen. Tuossa on tommonen muoviroska. Täällä on näitä styroksia. Tätähän on täällä tosi paljon. Ja sitten tulee tämmönen isompi muovi. Ei voi kuin ihmetellä, että mistä nämä on tullut tänne meidän edelliskerran käynnin jälkeen, koska ihan tätä samaa rannanpätkää on aiemmilla kerroilla myös käyty läpi, mutta niin niitä nyt vaan täällä on. Niin, sen unohdin tuossa sanoa, että mä nyt hetken aikaa tässä vielä kuvaan tätä ja sitten, tai siis puhun samalla kun kuvaan ja sitten on vähän aikaa hiljaa ja mennään sillä tavalla niin kuin ilman puhetta, pelkkää työskentelyä, niin sitten eteen, mikäs täällä näkyy eteenpäin tätä rantaa. Ahaa, okei, se oli säilyke. Tommonen säilykepurkin kansi löytyi ihan tosta vesirajasta. Ja täällä näkyy muuten tää, kuinka paljon tätä styroksia on tuossa kuivuneiden kaislojen alla. Tuolla, täällä on joku. Tossa ja tossa. Joo, on kummallista, että täällä on näin paljon tätä meidän edellisen käynnin jälkeen. No. Ja nyt mä otan vielä juttelen samalla, kun otan tästä nämä muutamat tästä ja sitten pistän vähän nopeutusta tähän keräilyyn, ettei tule niin kamalan pitkiä näistä videoista. Niin tuolla on tommonen. No, noin. No, se ei halua tulla mukaan. Ihan hajoaa. Ja tossa on tommonen. Noin. No niin, nyt mennään eteenpäin ja mä pysähdyn sitten, jos löytyy jotain mielenkiintoista, kiinnostavaa. Roskaprinsessalle sopivasti tämmönen hajuvesi tai mitä ainetta se on, löytyi maasta tällainen kruunupäinen roskaprinsessalle hyvin sopiva partavesi tai
hajuvesipullo, mikä liekkään. Ja tässä oli oikein tämmönen roskarysä. Noin, ensimmäinen pussi on täynnä. No niin, tuossa taitaa joutsen lentää yli tosta ja piti ääntä. Ja tuohon tuli sepelkyyhky, tuli tohon ihan viereen. Näettekö tuossa nokkii merenrantaa, joka on nyt vähän puhtaampi kuin mitä se vielä hetki sitten oli tuolla. Näkyyköhän kameraan? Se tuli. Mutta joo, toi oli varmaan joutsen, joka äsken lenti tuosta yli. Mutta me jatketaan nyt merenrantaa eteenpäin tästä. Ja mä jätin äsken tonne jo ensimmäisen roskapussin täyden ja niin oli talkookaveritkin sinne jo vieneet täysiä pussejaan. Ja jatketaanpas tästä eteenpäin ja katsotaan. Eli mä ehkä laitan tätä sitten vähän nopeutettuna tästä kohtaa. Nopeutettuna ja mutelle. Muuten tulee hirveän pitkä video. Niin nopeutettuna ja mutelle ja mä heitän tästä tämmösen kauhean rautaputken sinne, niin jos muistetaan sitten palatessa ottaa se. Siinä on hyvää vauhtia mereen menossa tommonen muovi. Siellä se jo lilluu, mutta otetaanpa se pois. Mutta nyt on kyllä ihanan tyyni keli verrattuna siihen kertaan, kun joo, ei ihan siimaa on vaan löytynyt. Mutta nyt ollaan samoissa maisemissa kuin missä oltiin sillä videolla, kun tuuli aivan hirveästi ujelsi koko ajan. Niin nyt on todella lämmin ja todella tyyni sää, että ei tuule eikä tuuli ulise videolla. Niin pysähdytäänpäs tähän sellaiseksi hetkeksi, että
Täällä on tämmönen keltainen muovikukka menossa hyvää vauhtia mereen. Eli tämmönen ihan muovikukka. Tämmönen, joka nyt ei tietenkään kuulu tonne. Tämmönen oli ihan tuossa vesirajassa. No niin, nyt me ollaan talkookavereiden kanssa tulossa tälle alueelle, Sontasaunan alueelle, mihin me aikaisemmin jäätiin ja otettiin tuolta tuota rantaa, mutta nyt me otetaan sitä tuolta vielä lisää. Ahaa, täällä. No niin, kuvataanpa sen verran tähän nyt, että näyttää, että on niin tuoretta roskaa, että ihan niin tuoreet geisha karkin paperit, niin kuin ne olisi äsken käyty tänne jättämässä. Ja se tietysti voi ollakin, että on joku käynyt, mutta täällä on näin tuoreen näköisiä. Ihan sen näköisiä, niin kuin ne olisi ollut 5 minuuttia täällä. Mutta otetaanpa ne nyt pois. Ja sitten tuolla näkyy sitä jätekasaa, mitä viimeksi katsottiin ja jätettiin sinne. Mutta nyt mennään ihan tätä merenrantaa tästä eteenpäin semmoiselle alueelle, mihin ei ole vielä aikaisemmin ehditty. Ahaa, ja täällä on muuten meille sitten näköjään tämmöistä isompaa tämmöistä roskaa. Mä heitän ne nyt tonne. Täällä ihan tuntuu siltä, kun tulisi... Ahaa, kattokaas miten... Okei, näin vanhaa. Hei, täällä on... Onks täällä joku... No ei ehkä saa siellä. Ehkä näissä ei ole mitään parasta ennen. Mutta... Tää on kyllä jonkun aikaa täällä ollut tämmönen. Ja sitten täällä näkyy täällä on hei jonkun saama pysäköintivirhemaksu tässä mitenköhän sekin on tänne. Joo, se on semmonen. Ja sitten täällä on, täällä on niinku styroksia. Sitten täällä on muovia. Ja lisää muovia. Noin. Ja tuolla näkyy muovia. Ahaa, täällä on useampiakin ja nämä on itse asiassa, tää on joku jäätelöpakkaus. Tänne on merenranta kaislikkoon tämmönen jätski. Olisikohan tässä? Ei se varmaan ollut siinä kannessa se. Ei. Tää ei ole vanhakaan. 27.2.2025. Eli kyllä täällä vaan aika äkkiä menee roska tommoseen kuntoon, niin kuin se olisi vanhempaakin. Onks toi muovia tuolla? Mitä sanotte, onko? On. Et aika äkkiä menee semmoiseksi vanhan näköiseksi täällä. Tuolla näkyy jotain. Voi että mä oon nyt kyllä täällä kaislikossa niin jumissa, että
Tuolla joku styroksi. Voi että mä oon jumissa täällä. Mun täytyy mennä kans tonne rantaan, missä talkookaverit on, koska täältä on tosi hankala saada näitä pois. Eli meillä on nyt tämän näköistä maisemaa tässä. Ja nyt tuolla rannassa on jotain muita ihmisiä, niin mä laitan tätä kameraa hetkeksi tästä alaspäin, mutta tänne asti on edetty. Ja nyt on tosi lämmin ilma. Tänään on ilmeisesti vähän kyllä jotain pisarointia tai sateen tapastakin luvattu, mutta katsotaan, tuleeko sitä vai ei. Missä on noita muitakin. No niin, tämmöiseen rysään osuttiin nyt. Aika pahan näköistä. Aika pahan näköistä on tämä. Eli tuolta saadaan tommonen. Ja tommonen. Ja tuolla olisi tommonen. Ja nyt tässä ollaan talkookaverin kanssa tämän toisen puun juurella. Ja haittaako sua, jos sun ääni kuuluu, niin voidaan, katos. Eli joo, mutta nämä onkin nyt, tää onkin tämmönen paikka. Odotus pieni hetki, otetaan tästä still-kuvaa. Ja täällä on nyt käyttämättömiä ruiskuja, mutta jonkun verran käytettyjä. Joo, noi voidaan laittaa ihan sekajätteeseen ja noi pistetään vaaralliseen jätteeseen. Mutta mä otan tästä ensin kuvaa. Joo. Niin tämän näköistä aluetta on tässä puun alla, ikävä kyllä. Ja ollaan ihan tässä lähellä merenrantaa. Mutta nyt me kerätään täältä nämä pois ensin. No niin, ja tämmöisiä kaikkia läjiä täältä löytyy ja me viedään ne tonne muiden isojen roskien joukkoon. Tämmöiset. Ja mä oon ollut tuntevinani tässä, että ihan kuin olisi tullut muutaman kerran joku pisara käsivarrelle, joten voi olla, että täällä alkaa satama. Oho, kattokaas minkälainen Meilahden, mitähän siinä lukee? Mikä kunta? En saa selvää tuosta tekstistä, mutta söpöenkeli on joka tapauksessa siinä. Mitähän tuossa muuten lukee? Mikä kunta? Seurakunta! Meilahden seurakunta. Niin siinä lukee, sen takia siinä on enkeli, kyllä. Tämmönen heijastin löytyi täältä ruovikosta. Ja maisema on tämän näköistä.
Vietäisikö me noikin tonne samaan läjään nämä isot raskaat tästä? Eiks? Joo. Joo, ja taas tuli pisara. Ehkä täällä alkaa tänään vielä satamaan, mutta toivotaan, että me päästään sitten, jos alkaa satamaan, niin sateen alta pois. Aha, katsokaa, miten on tänne alle mastoutuu. Taffel. Sipse. Parasta ennen 14.8.2024. Mutta niin vaan oli sekin, vaikka ton vanhempi, niin oli hautautunut tonne heinikon alle. Mutta me saatiin nyt tästä tää puun alus otettua. Tässä oli tosi paljon roskaa ja sitten täällä oli ruiskuja, käytettyjä ja käyttämättömiä ruiskuja. Iso kasa tässä puun alla. Niin ne me saatiin nyt täältä sitten pois. Tuossa oli joku roska, minkä mä käyn nyt kyllä vielä hakemassa, mutta muuten päivä ja sää on ollut erinomainen, ihanan lämmin ilma ja kesäsadekaan ei nyt muuten haittaa, mutta en viitti tätä kameraa pitää sateella tässä. Joo, se oli tommonen muoviroska. Niin en viitti. Joo, nyt näitä pisaroita tulee täällä enemmänkin. Niin. Niin, eli en viitsi sateella pitää tätä kameraa kuitenkaan tässä esillä, niin me jatketaan nyt vielä vähän tonne heinikkoa eteenpäin ja katsotaan mitä sieltä tulee vastaan. Mikäs täältä tulee? Ahaa, no mutta kukaan ei ylläty, että ollaan jälleen tekstiilien eli housujen äärellä. Katsotaanpas, nämä on nyt sitten ihan... Ahaa, täällä onkin tämmöiset housut. Täällä on pikkuhousut ja sitten tämmöiset ulommat housut, jotka on nyt jääneet tänne. Jotka lähtevät nyt sitten roskien mukana pois. Ja hyvin muuten näkyy nyt tämä, että vihreä alkaa kasvamaan täällä, niin, mutta nyt pussitetaan nämä housut tästä. Noin, ne pöksyt on saatu nyt roskapussiin siitä ja matka jatkuu. Täältähän tulee heti jotain tämmöstä muovia, semmoista ohutta muovin riekaletta. Noin. Ja ahaa, täältä löytyy musta jätesäkki. Sekin on siinä hajoamassa hyvää vauhtia mikromuoviksi. Laitetaanpa se tänne pussiin. Noin. Ja sitten täällä olisi styroksia. Sitten jotain tommosta roskaa. Ja mentäisikö me ihan tuohon merenrantaan? Nyt on kyllä loistava talkoosää. Toi pahin kuumuus helpotti tosta vähän ja on tämmönen
ihana raikas ilma, mutta nyt itse asiassa näette, että vesipisaroita alkaakin tulla, eli täällä alkaa satamaan, joten mä pistän tältä erää kameran nyt pois. Näettekö tuohon veden pinnalle? Sataa sadepisaroita. Niin. Täällä alkaa satamaan. Mutta pistän hetkeksi kameran pois ja katsotaan sitten, miten hommat jatkuu. No niin, meillä olisi tässä päivän saalis kasassa. Mitä voi sanoa? 2 tunnissa 4 hengen voimin. 5 isoa jätesäkillistä sekaroskaa. Sitten nämä pienet valkoiset on lasia ja metallia. Sitten täällä on tämmöistä juttua. Ja sitten Roskaprinsessan kanavalle sopivasti. Kattokaa miten hieno. Toivottavasti tämä tarkentuu siihen kameraan. Siinä on prinsessalle kruunu. Sellainen mystinen asia tapahtui tässä sillä välin, kun me oltiin tätä saalista keräämässä tuolta merenrannasta, niin kun me tultiin tähän ja oltiin niin kuin alkamassa perustamaan tähän tätä jätekasaa, niin meillä oli 2 noita patruunapulloja tuolla, mistä näette nyt yhden, ja niistä oli toinen sillä välin tästä kadonnut, eli kun me tultiin tähän takaisin, niin tässä oli niitä jäljellä enää 1, että hyvin mystistä. Ja joku on tarvinnut sen toisen. Mutta siinä olisi siis tämän päivän saalis. Ja kauhean, musta tuntuu, että mulla on hiekassa naama varmaan ihan musta, mutta täällä alkaa vesipisaroita nyt tipahtelemaan, joten me lopetetaan tältä päivältä. Ja kiitos kun katsoit tämän videon. Ota Roskaprinsessan somekanavat tilaukseen ja seurantaan ja tykkäykseen ja kommentointiin ja kaikkeen mahdolliseen. Ja jos tämmöinen sisältö kiinnostaa ja nähdä kuinka me tuolla merenrantaakin putsaillaan ja välillä myös ihan lähiöitäkin, niin ota kanava tilaukseen ja ei kai tässä muuta. Roskaprinsessa kiittää ja kuittaa. Moikka moi!